Olen Juha Riikonen, mä oon hetkinen 32-vuotias tällä hetkellä, täytän tänä vuonna 33. Määrittelen itteni sairaanhoitajaksi ja triatlonistiksi ja pyrin kasvamaan ja kehittymään ihmisenä ja keksimään kaikkia mielenkiintoisia pikkujuttuja. Mulle kuuluu oikein hyvää, että töissä menee mukavasti ja harrastukset pyörii omalla painollaan. Ainahan on pieniä vaihtelevia haasteita elämässä, mutta se on oikein mukavaa. Parisuuden rintamalla kuuluu ihan hyvää, ettei siinä mitään. Että kaiken kaikkiaan ei valittamista. Mulla ei varsinaisesti missään kohtaa en yrittänyt itsemurhaa, mutta sen sijaan mulla on ollut erittäin paljon erittäin intensiivisiä itsetuhoisia ajatuksia pidemmältä aikaväliltä. Silloin aikoinaan, kun mä mietin, että mä haluaisin tappaa itseni, niin yksi asia, mikä esti mua yrittämästä itsemurhaa, oli se, että mä en silloin 15-18-vuotiaana keksinyt varmaa keinoa tappaa itseni. Et kaikissa keinoissa, mitä mä mietin, niin se oli aina mun mielestä joku semmoinen merkittävä mutta. Ja tää on paradoksaalista sen takia, koska mä oon kohtalaisen kekseliäs kaveri ja onhan noita tapoja sitten kuitenkin, mitkä on varmoja, että jos itseltäsi hengen haluat, niin näin kannattaa toimia. Mutta tää on mun mielestä kuvaavaa siinä mielessä, että mieli kuitenkin pyrkii suojaamaan itse itseensä ja toisaalta sitten myös osoitus siitä, että kun on todella hankalaa ja haastavaa, niin ajattelu kapenee kuitenkin sitten aika voimakkaasti. Silloin ihan kaikista vaikeimmillaan, niin siellä oli niin kovaa ahdistusta, että se pahimmillaan salpasi hengitystä. Siellä oli palavaa itsevihaa. Mä muistan, että joskus mä olin todella väsynyt. Tosin se saattoi kyllä johtua lääkityksestäkin. Mä muistan todella autenttisen tunteen siitä, että musta ei niin kuin tuu koskaan yhtään mitään. Tuommoiset jutut murskaa tosi helposti alleen. Ja se siinä onkin todella. Siinä on se ikävin puoli, että se selviäminen on välillä melkomoista tasapainoilua, et siinä, että mikä auttaa eteenpäin ja mikä ei auta eteenpäin, niin se ero voi olla joskus hiuksen hieno, mutta mä kuuntelin musiikkia silloin ja mä kirjoitin. Aloin toipumaan pikkuhiljaa sieltä, että mun niitä osastojaksoja oli. Mä sain tosi hyvää hoitoa tai jopa niin kuin sanoisin, että loistavaa hoitoa. Vielä sitäkin tärkeämpänä mä itse henkilökohtaisesti koin sen, että mulla oli motivaatio ja syy pyrkiä eteenpäin. Eli kun mä pyörin siellä osastolla, nuoriso-osastolla, niin mä jossain kohtaa hiffasin, että hei, että tää oleminen näillä muilla, kaikilla muillakin, niin nämä tyypit kärsii täällä eri syistä. Mä mietin, että voisiko näitä kavereita jotenkin jeesailla. Ja sit mä pyörittelin eri ammatteja siinä mielessä, että mitä sitä voisi niinku opiskella ja mihinkä voisi niinku ruveta. Päädyin sairaanhoitajaan ja mä laskelmoin näin, että mun tarvii valmistua lukiosta, että mä pääsen sairaanhoitajakouluun. Tää oli tosi syvä ja henkilökohtaisesti tosi merkittävä asia. Se auttoi mua sinnittelemään siellä lukiossa silloinkin, kun tuntui, että ei siitä tunne niin kuin yhtään mitään, mutta se auto sinnitteleen ja löytään niitä ratkaisuja. Mä innostuin hevistä ja sit mä hommasin kotiin käsipainot. Ja tää oli joskus ehkä kun mä olin jotain 17 tai 16 tai näin. Ja ensin tuli se rock'n'rolli ja sitten tuli ne käsipainot. Ja mulla ei ollut siis oikein hajuakaan, mitä mä niin kuin tein siinä, mutta se suoraan sanoen se auttoi vitutukseen, pisti hevin soimaan ja sit nosteli puntteja. Sanotaanko, että se auttoi tuleen toimeen niiden tunteiden kanssa. Mitä haluaisin sanoa henkilölle, jolla on itse tuossa ajatuksia? No, ehdottomasti sen, että jos ne jatkuu, niin hae apua. Terapian ja hoidon suhteen niin kannattaa hyväksyä se, että se terapia saattaa aiheuttaa hyvinkin intensiivistä
lyhytaikaista tuskaa, kun joutuu kohtaamaan oman riittämättömyytensä ja kaikki ne negatiiviset asiat, miltä mieli koittaa suojautua. Se on kuitenkin eteenpäin vievää kipua, että siinä missä tavallaan itse tuoset ajatukset vaan ja ainoastaan satuttaa, niin tämä terapia ja hoidon aiheuttama kipu, niin se saattaa ja todennäköisesti viekin eteenpäin, sen avulla pääsee jonnekin. Mitä neuvoja antaisin henkilölle, jonka läheinen painii itsemurha-ajatusten kanssa? No tietysti se, että kohtaisi tämän henkilön lähtökohtaisesti ensisijaisesti ihmisenä, vasta toissijaisesti sen ongelman kautta, koska ei mikään ongelma saisi määrittää ihmistä kokonaan. Ja siis apua kannattaa tarjota, minkälaista se sitten ikinä onkaan, mutta toisaalta kannattaa tiedostaa, että sitä matkaa ei voi kulkea sen toisen puolesta. Keskeisimpänä asiana sieltä nousi esiin se, että pitäisi puhua ehkä enemmän siitä, että miltä, niin kuin miltä yksittäiset tunteet tuntuu. Et esimerkiksi niin kuin monella meistä on kokemusta häpeästä. Moni eri asia aiheuttaa häpeää. Esimerkiksi mielenterveysongelmat koetaan aika häpeällisinä. Ja ne saattaa aiheuttaa voimakastakin häpeää ja sitten taas toisaalta voi olla semmoisella ihmisellä, jolla ei kokemusta masennuksesta, voi olla vaikea samaistua masennuksen kokemuksiin sinänsä. Mutta jos sitä lähestyy sen kautta, että masentunut voi kokea häpeää eri syistä, niin häpeä on taas tutumpi tunne, niin sen kautta voi sitten ehkä paremmin ymmärtää että mitä esimerkiksi masentuneen päässä liikkuu tai mitä muita ongelmia ihmiselämään saattaa liittyä. Saan tänä päivänä voimaa harrastuksista, mielekkäästä työstä ja siitä, että mä saan haastaa itseäni, mä saan kasvaa ja kehittyä ja mulla on mahdollisuus tehdä erilaisia asioita, koska se ei aina ollut niin itsestäänselvää ja nyt kun tavallaan siihen on mahdollisuus, niin sehän on todella niin kuin hienoa. Mä kauan niin kuin mietin, että kannattaako tämä, onko tässä niin kuin mitään mieltä, mutta kyllä niin kuin ehdottomasti ja kyse on nimenomaan niin kuin siitä, että mä saan tehdä niitä asioita, minkä mä koen itse mielekkääksi. Ja siis mustahan on hirveän kiva, siis harrastan triatlonia ja mun mielestä liikunta on lääke, että se auttaa niin moneen asiaan. Tietysti se, että mikä on itse kunkin laji, niin sehän nyt tietysti vaihtelee, mutta mä oon tykännyt hirveästi kestävyysurheilusta.